Erään kansan historia on aina ollut arvoitus. Joen kansan, Niilin kansan. Matka muinaiseen Egyptiin johdattaa sinut menneen ajan tunnetuimpien egyptologien mukana tämän mahtavan joen rannoilta pyramidien salaisuuksiin ja jumalten kunniaksi suoritettuihin rituaaleihin. Paikkoihin, joissa Egyptin sivistys on kukoistanut yli 4000 vuoden ajan. Arkipäivän elämä, faraoiden hovin komeus, seinämaalausten mystinen kauneus ja Luxorin ja Teben temppeleiden mahtavuus. Nämä ovat vain muutamia pysähdyspaikkoja löytöretkelläsi halki sivistyksen, jonka muistomerkit ja taide ovat uhmanneet vuosisatoja ja joka on jättänyt historiaan lähtemättömät jäljet.